Tiistai-iltaa vaan kaikille. Sitähän ollaan taas kotona tässä ja tuossa sunnuntai-illasta kotiuduin, kun olin pojan vienyt äitinsä luon, niin ajelin itsekin sitten taas kotia päin tässä. Ja ajattelin nyt kasta makkaratestiä. Ostin eilen tämmösen, kävin tuossa Tuira S-Marketissa illalla, kun olin kotiapäin tulossa, niin oli tämä kylmäsen porogrilleriä siinä ja -30% tuossa tuo tarrava, se oli silloin 8 jälkeen illalla, niin se oli -60% tuo alennus sitten ja tälle paketille jäi hinnaksi 1 euro, että se oli 2,49 normihinnalta. Ostin, on joskus tätä katsellutkin tuolla Pudasjärven siellä Kylmäsen kaupassa tätä. Meinannut joskus ostaakin, vaan ei ole sitten tullut aikaisemmin ostettua. Nyt sitten ostin, kun oli niin hyvässä tarjouksessa, eli kun halvalla sain. Joo, mutta niin lihapitoisuus näyttäisi olevan 60% ja tuossa on noita ainesosia. 12% on poron lihaa. Naudan lihaakin näyttäisi olevan ja sian lihaa. Joo. Liha alkuperämaa Suomi. Ja rasva 19,4. Hiilihydraatit on 7. Proteiinia 13,5. Joo. Minäpä grillaan nämä, niin katsotaan sitten, minkälaista. Minkä makuista tämä loppujen lopuksi on. Siinähän ne on nyt porogrillerit paistettuna ja tuossa on meidän normisinappia ja tuossa on Turun sinapin väkevää, eli punaa korkkista. Ja maistellaanpas siitä, miltä tämä maistuu. Tuon näköistä makkaraa. Joo, maistellaanpas siitä. Näissä oli semmonen, kun avasi ton paketin, niin, ja tuossa kun käänsin, niin tuolta grillistäkin tuli semmonen jännä tuoksu, että ei oo ihan semmonen perinteisen grillimakkaran tuoksu näissä. Maku on tommonen jännä. Oikein osaa vielä sanoa, että se oli 12% sitä poron lihaa. Otapa sinapilla tuosta. Parantaako tämä normisinappimakua miten? Joo. Muuttaa ihan tuota makua paremmaksi oikeastaan, että jotkut makkarat on semmoista, ne ei kaipaa edes sinappia, mutta tämä taas on kyllä semmoinen, että tässä tuo maku paranee huomattavasti. Aika tasainen massa tässä on, että ja loppuussa on aika kuiva, vaikka tässä oli 19,4, kun tässä oli sitä rasvaa, niin otanpa tuolla väkevällä turusinaapilla. Joo, no kyllä tuo väkeväkin passaa tähän ihan ok, mutta tuo normisinaappi on kyllä parempi. Että en tiedä, ei tässä nyt oikein niinku se porolihaa minusta niin maistu. On tämä kuitenkin eri makusta mitä niin kuin normi grillimakkaraa on, että kyllä se jonkun oman vivahteen tuo tietenkin tähän se porolihaakin, mutta
En tiedä tosiaan, 2,49 € täällä normaali hinta, että tuo paketti näyttää olevan 380 grammaa. Aika paksu kuori tässä tuntuu olevan. Että en oikein tiiä. Ihan syötävää tämä on. Otetaanpa tuohon tätä majosta. Tämä on kyllä hyvää. Hyvä tuote. Tuossa jotain maustettakin tässä on. Tuossa ei ollut mun mielestä tuossa paketissa ei ollut tarkemmin eritelty noita mausteita, että mitä kaikkea tässä on, mutta niin joku mauste tässä on semmonen vähän pistävä. Netistä tietenkin näkisi varmaan kylmän se sivut, jos katsoisi, niin saattaisi tarkemmin löytyäkin. Mutta niin, maistetaanpa tosiaan tuolle majosella. Passaa ihan hyvin. Mitä on nuo valaakoset tuossa makkarassa? En tiedä. Joo, en kyllä tiedä. Tuo majonen passasi ihan hyvin. Ja tää sinappi on kyllä ihan syötävä makkara, mutta niin en minä tiedä, että tekeekö se tästä erityisesti poromakkaraa, jos tässä on 12% poronlihaa. Joo, kauhean paksu tuo kuori kyllä on. Mutta niin, otetaanpa sitten tätä perinteisesti kukkosoosia, niin maistellaan silläkin. Niin kuin on maisteltu muutkin makkarat, että mutta siitä niin. Ihan hyvin, hyvin passaa tuo kukkosoosi tähän. Mutta niin laitetaanpa tätä majosta ja sitten sinappia. Otetaan vielä tämmönen yhdistelmä tähän, niin joo. Passaa ihan hyvin. Mutta niin en tiedä, että tää ei kyllä varmaan toista kertaa tarvi ostaa, tai no, voitetaan joskus vaikka tuosta S-Marketista ostaa, jos on taas sitten 60% alennuksella, niin euro jää paketille hinnaksi, niin kyllä tätä sillä voi. Sillä voi kyllä ostaa toistekin, mutta normihinnaltaan niin en kyllä varmaan tuu ostamaan. Mutta niin aika kuiva ja tasainen tuo massa on. Arvosanaksi 2/5 tälle makkaralle, että ei sen enempää. Sen enempää nyt tällä kertaa. Joo, mutta niin, tämä nyt oli tämmönen testi sitten tähän ja palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.